Let's go, guys! Let's shoot my head off! Hei, tossa! Kaatu. Veil of Sarka 120 The Tire Petter Instant Really Real Designate for Offroad Performance. Jos Sarkan rengas on niinku offroad performance, niin mitenkäs vitussa me vedetään aina sille lintassa, kun me lähdetään ajamaan? Tää meni paska kuski. Minäkö paskakuski? Jumalauta. Mä en oo onnistunut vielä hajottamaan Unstablen takia radiaattorit. Onko sulla aina joku jumala siinä pelissä? Se menee aina puupelistä. Hyvä. Ammut sen noita zombeja. Ammuin kerran tommoselle zombit siellä äänekkä akromaan minun kun me kantelen tuolla. Ja sä et tiedäkään minkälaisia Vietnam flashbackeja mulla on tommoista silloin äänistä. Hyö! No perkele. Ei ukko on niin vaikea heittää ylös. Vittu sä oot kyllä ukko luuseri. En yhtään ihmettele et sulle tyttyistä. Mitä se sillä yssikin? Menikö sulla kurkku? Joo, meni. Why are we still here? Just to suffer? Every night, I can feel my leg. Kyllä sinä aiot, mä oon puhunut vaan. Sä autossa mukaan penkit, kun sinä aiot, niin sinähän se niin paska, kun se on vedet. Mitä mä teen, kun sinä etin tässä autossa? Mitä mä teen vielä, kun se on niin pahalle? Hyvä. Näistä on armokka naamusta. Jumala! Nyt, pysäyt. Ei. Stoppa tätä. Kuluta sun takaa. Jumala! Jarrulevyjä. Älä jarruta! Ne on kallista! Älä jarruta turhaan! Ilta kun ne jarrulevyt maksaa vetää se kerran jarrua. Maksaa helvetti! Jumala! Kalliita renkaat! Ota sakko rajoille. Jumala! Tajuut, mä oon siinä vasta vähän aikaa siitä. Maksaa ainakin tonnin sipaille. Kolmattu renkaat on vetuukossa. Sitten sinä kurin, mutta kehtäis korjata renki. Vettä.